ei ole tavallinen omena, vaan toivomusomena. Katso tätä omenaa. Se itsensä nyt paljastaa. Punaiseksi muutut taas. Ota! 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 Ota omena! Ota! Ota! Ota omena! Järjestäkää häät! Haluan vain sinut. Haluan vain sinut. Olet kaunis. Derek, mitä muuta? Olet... Omena! Omena! Vastasin tyhmästi, tiedän. Omena! Omena! Kuinka loukata naisia alle 5 tavulla? Pesä! Tiedäthän, Omena! miten olisi... Omena! Ja sitten... Omena! Se ei ole miltä näyttää. Ei ole miltä näyttää. Ota omena! Ota omena! Ota omena! No hyvä on. Mutta se oli viimeinen. Pesä! On varmasti jotain sydämesi halajaa. On varmasti jotain sydämesi halajaa. Kyllä. Mustikkapiirakkaa. Omenapiirakka on se, mikä saa miehet kuolaamaan. Kuolaamaan. Houkuttaa. Kaikki unelmasi toteutuvat. Niinkö? Niinkö? Niin. Niin. Niinkö? Niinkö? Niin. Niin. Vanha täti tietää. Vanha täti tietää. Vanha täti tietää. Ota omena! Ota omena! Ota omena! Pesä!